Nykyään kaikki ärsyttävät ja itsekeskeiset tyypit pitävät podcastia, joten siksi mekin sitten tehtiin tällainen. Kirjaston kahvitunti! Me ollaan taas täällä. Arja Erkka. Ja Tiina. ollaan kaikki kirjastosta. Miten olet, Erkka, pärjännyt sen paperikalenterin kanssa? Se on kuule niin, että kahta en vaihda. Työpaikan paperikalenteria ja kodin paperikalenteria. Tällä linjalla jatketaan. Pystytkö yhdistämään joskus? Ja tuomaan ne Ei. ehkä nettiin myös. Sekin olisi kiva. Ei. No ei sitten. Mikä netti? No joo, kyllä Se on mä tiedän. sellainen juttu kuule, kun on keksitty tuossa yhä aika sitten. Kyllä mä Ihan tiedän. uusi, joo. Mutta paperikalenterin rulettaa. No niin, ja oot oikeassa paikassa taas, niin hyvä. Kyllä. Meillä on kirjastossa 3 sydämen asiaa. On olemassa ikärajat, oikein kirjoitus ja tekijän oikeudet. Ja Erkka, mikä on se sun sydämen asias? Mun sydämen asiani on oikein kirjoitus. Minua ärsyttää suunnattomasti se, että nykyisin ei osata yhdyssanoja. Ja varsinkin se, kun uutena trendinä on, että kirjan kansiin kirjoitetaan kirjan nimi sillai ilman niitä väliviivoja. Se näyttää hyvältä. Se on joku taidejuttu, mutta mun mielestäni väärinkirjoitus ei näytä hyvältä ikinä. Ja mahdollisesti vielä erisnimi on pienellä. Totta Niin kuin kai, allekirjoitella, joo, vielä kaikkein pahimpana. Mutta sitten se ei välttämättä mene edes niiden tavutussääntöjen mukaisesti. Oi kauheeta. Että sitä voi olla vaikka tyyliin Utti ja sitten se on mukamas astronautti. Ja sitten ihmetellään, kun ei osata tavuttaa enää. Niin, ihme juttu. Mutta kyllä vähän sattuu tollainen Kyllä, tavutus. kyllä. Joo. Mä hypin aina tasajalkaa, kun meille tulee semmoisia kirjoja. Sä korjaat ne itse tussilla siihen. No sitä mä en tee, kun sekin on väärin. Niin sekin on totta. Mutta oikeinkirjoituksessahan on myös se ongelma, että meillähän ei ole minkäänlaista tenttiä, kun me tullaan kirjastoon töihin, että osataanko me ja hallitaanko me oikeinkirjoitus, mikä on Suomessa tällä hetkellä voimassa oleva. Se on totta, Et onneksi meillä on myös Erkka, joka korjaa henkilökunnan kirjoitusvirheet. kyllä. Mä olen virallinen oikolukija tässä talossa. Mutta täytyy sanoa, että kaikille, jotka on elämässään tehnyt yhdyssanavirheen, niin synninpäästö siitä, että kaikille sattuu niitä. Paitsi Erkalle. Niin, paitsi mulla. Kyllä. Mikä Arjan sydämen asia on? Tekijän oikeudet. Ja se, jos Erkka näkee jonkun mainoksen, missä on kirjoitusvirhe ja sitten niin kuin savuaa pää, niin mä mietin aina, jos mä näen siellä internetissä, että on kirjoitettu pätkä kirjasta tai runo tai kuva, että onkohan siitä maksettu varmasti tai onko se niin kuin siellä laittomasti ja mikä on niin kuin kuinka paljon voi siteerata ilman, että siitä maksetaan korvausta. Ja tässä on taas semmoinen ongelma, että ne lakijutut on hirvittävän monimutkaisia, mutta edelleen mä oon silti sitä mieltä, että aina täytyy selvittää. Että ei me niinku voida ilmaiseksi tonne vaan lätkästä muiden nähtäville kaikenlaista ja sitten ajatellaan, että no se kirjailija vaan tykkää, kun se saa mainosta. Se on vaan niin työlästä. No se on, mutta sitä voi aina kysyä kirjastosta. Totta. Mitä mieltä oot tekoälyn tekemistä kuvista ja No se- sanataiteesta esimerkiksi? No mä en ole tähän niinku ihan hirveästi sillain perehtynyt niinku tunnemaailmani kautta, että mitä mä siitä ajattelen. Mutta mun mielestä siinäkinhän pitää luoda jonkunlaiset säännöt siitä, että mistä se saa sen lähteen siis. Just näin. Et mikä on se, sittenhän se on tekoälyn tekemää. Kyllä hänellä on niin sanotusti tekijänoikeudet siihen, mutta se, että mikä on se lähde, koska siihenhän on selkeät, että jos mä nyt otan tuosta Eino Leino runoja ja rupean sitä muokkaan, niin milloin se on mun oma teos ja näin, niin Mutta niitähän on kyllä pohdittu. tekoälyhän tunnetusti koostaa niin kuin jo olemassa olevista teksteistä ja kuvista ja ties mistä niin kuin niin niillä on tekijänoikeudet. Kyllä, Niin niin se on. on kyllä, tämä on hyvä kysymys. Olen Tämä samaa on, ja mieltä. tämä on semmoinen asia, mitä pitää oikeasti miettiä, koska hirveän helpostihan me mennään sillain, että sitten vaan huomataan, että tämä on nyt mennyt tällä ja meidän laki tulee perässä. Juu, ja sillä lailla tässä tulee ehkä käymäänkin. Kyllä se nähdään sitten. No entäs Tiina? No mun on sitten se ikärajat ehdottomasti sydämen asiani, koska
teen paljon nuorten ja lastenkin pelitoimintaa ja pelikerhoissa esimerkiksi törmätään aina siihen, että mä oon löytänyt tämmöisen kivan teemaan sopivan pelin. Oho, se onkin K12, ei se sovikaan noin 7-vuotiaille. Niin se on ikuinen työsarka. Ja sitten myös se, että esimerkiksi meillä oli nyt Tettiläinen tässä, niin eli työelämään tutustuja. Ja hänkin olisi halunnut ehkä pelata jotain, mikä olisi ollut vähän yli hänen ikänsä. Niin olin heti silleen, että ei sovi, ei käy, kirjastossa noudatetaan ikärajoja. Ja niinhän se onkin. Nyt on pakko kysyä, että ennen kuin sä tulit kirjastoon töihin, niin oliko sä silloin jo fanaattinen ikäraja-ihminen? Siis olin, koska mä uskon siihen, että niillä on syy, tai siis tämä ei ole mikään uskon asia, siis niille on syynsä, että miksi ne on jaoteltu esimerkiksi elokuvien ja myös pelien ikärajat, että niille on ihan syynsä ja mä aina sitten, kun esimerkiksi serkkuni, joka on vahvasti alaikäinen, niin pelaa jotain ei niin alaikäisille suositeltua peliä, niin tai siis suunnattua peliä, niin olen vähän silleen, että pelattaisiko vaikka Super Mario Wonderia mieluummin. Tämä on jännä, koska mä mietin, että tietyt asiat tulee ammatin kautta ja tietyt on niin kuin sillain jo tärkeitä muutenkin, niin mä en olisi varmaan noita ikäraja-asioita miettinyt koskaan, jos mä en olisi tullut kirjastoon töihin. Tai siis olisinhan mä miettinyt sillä lailla, että mä en pääse leffaan, niin kuin jos mulla ei ole tarpeeksi ikää. Mutta mä olen niin kuin törmännyt tähän asiaan ja niin kuin tutustunut vasta ja siihen merkitykseen vasta niin kuin täällä kirjastossa. Pelithän on niin kuin kirjastoammattilaisen kannalta kuitenkin helppo juttu, koska meidän ohjelma alkaa heti huutamaan punaisella ja kertomaan, että tämän ihmisen lapsuus tuhoutuu, jos lainaat tämä, että tätä ei saa lainata. Toisin kuin sitten taas kirjoilla, missä ei ole ikärajoja. Ja sitten on välillä aina tulee asiakkaita, jotka toivoisivat, että kirjoissa olisi ikäraja, tai sitten tykätään siitä, että kustantaja laittaa sinne taakse sen semmoisen vähän neuvon, minkä ikäisille. Ja mehän kirjastossa vihataan niitä pääsääntöisesti. Vai? No ei se oikein, meillä ei ole mahdollisuuttakaan alkaa siitä iästä sanomaan. Niin ja sitten se on tosi hankala sen asiakkaan näkökulmasta, kun se katsoo sitä ikää, eikä sitä, että mistä tykkäisi. Mutta esimerkiksi mangassa toi on ollut ihan helpottava, koska mangapokkareissa ainakin jossain vaiheessa oli vielä, että tämä sopii niin kuin tämän ikäisille suunnilleen, niin se on ihan sillä hieno homma, että jos joku sarja on vähän vieraampi, niin sitten voi vaan niin kuin siitä katsoa, että okei, no tämä ei ehkä sovi näille ihan nassikoille. Joo, ja manga saattaa olla niin kuin paljon vieraampaa kirjaston henkilökunnallekin, niin se auttaa siinä, kyllä. Eli taas huomataan, että no niin, olin väärässä. Eli kyllä se ikäraja voi ollakin ihan hyvä. Kaikki olemme erehtyväisiä. Sitten mä haluan vielä semmoisen kyllä nostaa, että mä oon silti katsonut esimerkiksi Kaunan silloin joskus varmaan alle 15-vuotiaana ja olen edelleen traumatisoitunut siitä. Eli siis ihan syystäkin mun mielestä just nimenomaan ikärajaton. Mutta se ei ollut niin, että kirjastosta olisi sulle lainattu se? Ei todella, mutta silleen kun kysyit sitä, että olenko aina ollut ikäraja-fanaattinen seuraaja, niin en ole toisaalta kyllä ollut. Eli oman virheesi kautta kannat Kaunaa sisälläsi. Jo just näin. Hyvin sanottu, kyllä. Kauna is me. Meillä oli tämmöinen keskustelu. Arja, tunnustatko, että olet ostanut kirjatukia netistä? Joo, olen ollut alalla yli 20 vuotta ja tähän asti on selvinnyt kotona sillain, että kirjat on hyllyssä. Ja nyt sitten uusin kirjojen järjestyksen ja miten laitoin, koska senkin takia, että ne hyllylevyt ei enää kestänyt sitä entistä systeemiä. Niin mun oli pakko ostaa kirjatukia. Mä mietin niin kuin ihan tosissani, että voinko mä ostaa kotiin kirjatukia, kun se tuo niin kuin kirjaston meille kotiin. Ja se oli varmaan niin kuin kauhean mielenkiintoista seurata tätä minun Jaakobin painiani tämän asian suhteen. Nyt on kirjatuet hyvin erilaisia kyllä, kun ensin ostin tuosta kaupasta ja sitten ostin tuosta kaupasta ja nuo olikin parempia ja sitten löytyi pari vanhaa kaapista. Mutta joo, ne on vähän liian hyvin. Tai siis niin kuin ei ne ole hyvin, kun ei ne ole yhtään niin kuin kirjastossa. Ei sitä ongelmaa ole. Mutta kyllähän se on niin, että maailma kaatuu, jos kirjat kaatuu hyllyssä. No se on totta. Juu. Ja varsinkin kotona, jos siinä on joku posliiniesine siinä välissä. Niin sitten se kaatuu myös. Niin. Mutta ylipäänsähän meillä on niin kuin eri lailla kirjat onneksi kotona, mitä töissä ja ainakin eri kirjat.
Mutta Siis no, mitä, eikö sulla ole aakkostettuna? ei, kun mulla on koko järjestyksessä. Ja mulla on vähän silleen, että mulla on lastenkirjat, nuorten kirjat ja sitten kaikki muut kirjat erikseen. No toi on kyllä aika paha. Joo, mulla on esimerkiksi mulla on kuvakirjakokoelma, vaikka ei mulla ole lapsia. Niin mulla on silti kuvakirjakokoelma, koska mulla on sitten taas lainalapsia, jotka käy mielellään meillä ja niille pitää lukea kuvakirjoja. Niin, mutta niitä voi lainata kirjastosta. Ei mulla nyt kotona kirjoja kovin paljon ole. No totta kai mun lempparikuvakirjat pitää olla omanakin. Come on. Kuten esimerkiksi Pikkutoukka Paksulainen, best ever. Tiinalla on sentään joku järjestelmä. Arja kuulostaa täysin anarkistiselta kotonaan. Se on koko järjestys. No. Aika villiä. Järkyttävää. Joo, on. Minä aakkostan kaiken. Kotonakin. No en nyt ihan kaiken, mutta jotain. Saanko tulla vaatehuoneeseesi kylään? No siellä ei ole kyllä aakkostettu vielä. Hyvä idea muuten täytyy Onko ne alkaa. tekijän vai pääsanan mukaan? Gucci ja Versace siellä vierekkäin. Nämä säännöt ei oikein sovellu tuohon vaatekomeroon kyllä. Kyllä ne saa sinne soveltumaan. Mutta Tiina, mä tiedän, että sä harrastat myös pelaamista. Kyllä. Niin miten sulla on sitten ne pelit kotona? Siis mun täytyy sanoa, että tossa menen vähän samalla linjalla kuin sinä niissä kirjoissa. Että meillä on isot semmoiset collector's edition, semmoiset keräilijöille tehdyt semmoiset isot peliboksit niin on erikseen. Sitten meillä on retropelejä paljon, kun niitä puolisoni kanssa harrastellaan. Niin ne on sitten usein tämmöisissä kirjatuissa. Ahaa, Kyllä. jäit kiinni. Kyllä. Siis on sekä kirjatukia että sitten sellaisia pienille koristelautasille suunniteltuja tukia. Juu, tiedän. Käytän niitä myös. Ne on kans käteviä. Eli mä olen ainut, kenellä ei ole kirjatukia kotona. Tosimies ei tukea tarvitse. Ei ole nyt virallinen mielipide tämä. Kyllä. Joo, sellaista muun muassa, ja se on ne kirjatuet ja ne posliinilautastuet on tosi hyödyllisiä, koska on tietenkin kiva saada kivat kansikuvat esille. Ne on siis ne ei ole semmosia sellaisia, mitkä laitetaan sinne kirjapäätyihin, vaan ne on sellaiset esittelytuet. Niin, juu, sellaisia. Kyllä. Joo, eli vähän varmaan erilaisia. Mutta sitten mulla on vielä sellainenkin, että mulla on tosiaan kirjoja kaikenlaisia totta kai, mutta sitten on lainakirjoja, jotka on kirjastosta. Ja Onko niille oma hylly? Asiakkaat usein sanoo, että meillä on sitten kirjaston kirjat omalla hyllyllä. Ihanaa, mutta ei ole kyllä. Ne on ihan missä sattuu aina. Mutta yritän totta kai sille kaiken siveyden, ettei ne nyt joudu näkemään mitään kauheuksia, mutta pidän ne siis kyllä jossain, mutta en hyllyssä todellakaan. Onko ne, Erkka, sulla siinä sängyn vieressä niin kuin mulla? Ei ole, mutta kyllä mä koitan pitää kirjaston kirjat vähän erillään niistä omista. No toi juu sama juttu. Mutta painosanalla yritän. Juu. No mulla on ihan erilainen kuin on sängyn vieressä lattialla. Ja sitten jos kasa nousee liikaa, niin tehdään toinen kasa, ettei se nousu siihen sänkyyn asti. Siis mulla on sellainen, että mulla on meillä on semmoinen sohva, missä on leveät käsinojat, niin niitä kertyy siihen käsinojalle. Ja se on noloa sit kun tulee, tai en tiedä, onko se sivistynyttä vai noloa, koska sit kun tulee vieraita käymään ja sä et ole ehtinyt yhtään siivoamaan, niin on ihan silleen, onpas teillä paljon kaikenlaisia kasoja täällä. Ja sit mä oon ihan silleen, mutta ne on kirjoja, niin ne on hyväksyttäviä. Se on vaan hienoa, kun on kirjaston kirjat esillä. On. Niin on, totta kai. Ongelma on vaan se, että kirjaston kirjoja on kotona aivan hirveästi, kun jostain syystä tässä ammatissa näkee kaikkia kivoja kirjoja jatkuvasti joka päivä. Mutta sitten sitä vapaa-aikaa ei kuitenkaan ole. Suhteessa samaa. Suhteessa siihen kirjamäärään. Joten sitten käy sillai ikävästi, että niitä aina välillä palauttelee lukematta. Mä oon huomannut semmoisen, mitä asiakkaille aina kerrotaan, että se on hirveän kätevä, että kun netissä voi tehdä niitä varauksia. Sillä vaikka, että jossain kirjallisuuspiirissä ja sitten kuulee, minäpä naputan heti. Se on muuten tosi kätevä itsellekin. Sitten huomaa, että varattuja kirjoja, sehän on siis yleinen fakta, että jos tekee kirjavarauksia, niin ne saapuu samaan aikaan. Kyllä. Jos sä teet 5 varausta, niin samalla viikolla tulee 4. Hyvin todennäköisesti. Vaikka niissä olisi voinut olla pitkä varausjonokin. Juu, mutta silti ne tulee kaikki Joo. samalla kertaa. Joo, mä en tiedä mikä se on juttu, mutta Ja jostain syystä niillä viikoilla ei ole kuitenkaan yhtään sen enempää aikaa kuin muulloinkaan. usein vielä vähemmän. Niin. Mutta se on kyllä kätevä. Käytän sitä, mitä asiakkaatkin varmaan käyttävät, että sen varauksenhan voi laittaa sillä niin kuin pauselle. Aivan totta.
Niin sitä itsekin kyllä käytän sitten. Että. Jos vaan huomaa seurata, että missä se menee se vaan. No se totta joo. Niin jos nyt on esimerkiksi varannut sellaisen kirjailijan, jonka kirja on jono 765. Niin. Joo. Niin todennäköisesti se tulee justiin kesäloman aikana. Ja silloin, no mitä mieltä ootte muuten siitä, että kun mennään missä mennään ikinäkään, niin jos joku tulee vaikka ruokakaupassa sanomaan, että hei, sä näytät tutulta, hei sähän oot sieltä kirjastosta, hei voisitko sä uusia mun lainat tässä ja nyt, niin mitä mieltä ootte? Miten onnistuupi? Olen ollut töissä hyvin pienen kunnan kirjastossa ja tämä oli yllättävän usein tapahtunut asia, että ihmiset halusivat esimerkiksi palauttaa siellä kaupan pihassa autosta löytyneitä kirjojaan. Niin otin jo kyllä silloin sen linjan, että en ota niitä tässä. Muuten sitä olisi Erkalla ollut takakontti täynnä kirjoja aina. Niin, sitten olisi vähän 24H-kirjastonhoitaja silloin. Mutta sehän on yllättävää, että mehän, kun me liikutaan tuolla kaupungilla, niin mehän aiheutetaan ihmisissä semmoisia ajatuksia, että mulla on kirjat myöhässä. Siis riittää, että näkee meidät. Kyllä. Ja mulla on oma kirjasto koulun kanssa samassa yhteydessä, niin jos liikun siellä koulun käytävillä, niin opettajat aina sanoo, että ai niin, piti palauttaa. Ja toinen on se, että osalla ihmisistähän on semmoinen ajattelu, että me halutaan tietää, mitä he ovat lukeneet. Myös siis niin kuin vapaa-ajalla. Ja se on niin kuin minusta on hirveän hankala, että miten sanon kohteliaasti ihmisille, että tiedätkö, että mua ei kiinnosta yhtään, mitä sä oot lukenut. Mä en ole nyt töissä kirjastossa, kun ihan tässä kahvia juon. Siis semmoinen niin kuin jotenkin, mulla on niin kuin ihan tavallinen elämä välillä ja Niin mua ei niin kiinnosta aina kirjat. Työminän ja muun minän niin kuin erottelu. Joo. Se ei aina ole helppoa. Sitten mä niin kuin tänään esimerkiksi, kun tänään on ollut kirjaston päivä, kun me tätä tässä nauhoitamme, niin mä olen ollut tänään tarjoilemassa kahvia ja kyselemässä asiakaskyselyä, tai siis tarjoamassa myös sitä asiakaskyselyä asiakkaille, niin multa on kysytty taas, että ootko sä täällä kirjastossa töissä, kun en mä ole nähnyt sua täällä koskaan. No nyt pitää huomioida, että ne, jotka siellä on kysellyt tätä, niin on ehkä, että ei kuulu just siihen mun kohderyhmään, eli ovat plus aikuisikäisiä, eli yliaikuisikäisiä. Ja mulla on myös työhuone täällä yläkerrassa, niin mua ei paljon näe ehkä tuolla osastoilla. Mutta sit mä oon ollut silleen, että oon mä täällä töissä. Mua ei vaan ehkä näe täällä alakerrassa niin paljon. Ja sit he on niinku ruvennut kyselemään tarkemmin. Ja sit mä oon kertonut, että mä teen nuorten tapahtumatoimintaa täällä. Ja sit he onkin ollut ihan silleen, vau, ihanaa, että joku tekee tommostakin. Ja sit mä ollaan ihan otettu. Että niinku tämmönen työminä, niinku, että hieno homma jotenkin myös. Ja tässä niinku näkyy se, että aina jos me ollaan samat parrat joka paikassa, niin eihän näy ulospäin se meidän monipuolisuus. Se on totta. Et meitä on muitakin ja täällä on hyvin paljon ihmisiä. Ja erilaisissa työtehtävissä niin, myös. Niin, kyllä. Et mä voin kuvitella, Erkka, että jos teillä on tilanne, että teistä nyt ei ole kukaan, jotka yleensä teillä on kirjastossa töissä, niin teillä onkin esimerkiksi herra sijainen tai joku ihan muu sijainen tai mahdollisesti joku kesätyöntekijä, niin se, eihän ihmiset niinku, nehän sanoo varmasti sulle seuraavana päivänä, että täällä oli joku ihan ventovieras, en minä uskaltanut siltä kysyä. Kyllä, kuulee melkein joka kerta, kun siellä on ollut joku muu kuin oman väen. Niin, ihan niin kuin Erkka ei ole siitä ollut tietoinen. Niin. Joo, en ole koskaan alkanut sillä lailla, että mitä? Kuka ei tässä oli? Jos me siirrytään niin kuin eri kirjastoon, niin meillä pitäisi olla sellainen teepaita, missä lukee, että hei, minäkin olen kirjastossa töissä. Niin. Kysy vaan. Olen silti ammattilainen, vaikka olenkin nyt täällä. Niin. Mutta se on jotenkin myös, se on ikävää. Siis meidän kannalta tietysti, kun ihmiset on niin kuin, ei uskalla siis, että miten voisi sanoa, että se on ihan sama, kuka siellä tiskin takana on, niin samat asiat voit kertoa ja samat asiat kysyä. Juuri näin, kyllä. Et se on niin kuin valitettava semmoinen ujous siinä kohti. Ja joskus kuulee sitäkin, että sanotaan, että mä olisin kysynyt tätä jo viimeksi, mutta kun tässä ei ollut teistä ketään, niin mä kysyn nyt sitten vasta. Mutta mä en tiedä. Sekin on vähän erikoista.
Ja se on surullista. Mä en tiedä, toimiiko tämä toisinkin päin, että sillä ne nuoret, ketkä tuntee mut noista kerhoista ja tapahtumista, niin olisiko ne ihan hämmästyneet, jos siinä tulisikin loputtomasti joku muu ihminen kuin minä. Onhan se siis niinku myös semmoinen tuttuus ja semmoinen tietty turva tai on sellainen. Joo, että kyllä sen sillä tavalla, ja pitää ehkä muuten ajatellakin sillä tavalla, että sehän voi olla asiakkaalle aika iso kokemus se, että siellä onkin vieras ihminen. Niinpä, ja se vähän tuntuu, että se on häntä varten siellä, kun se ei ole välttämättä tiskissä sitten esimerkiksi. Niin, siinä on niin kuin, joo. No nyt kun puhuttiin näistä sijaisista sun muista, niin mites Arjalla oli hyvä termi tähän? Juu, tämä kausimaku. Siis tämä on nyt, kerran vuodessa tehdäänkö sellainen valtakunnallinen kysely, että mistä saa parhaata palvelua. Siis ihan tämmöinen valtakunnallinen. Ja mun mielestä kirjasto, Alko ja yliopiston apteekki taitaa olla ne 3 kärki. Käytännössä Alkon kanssa aina tapellaan siitä ykkössijasta. Ja Alkossa mä törmäsin sitten joskus muinoin tällaiseen kausimakuun. Eli hän ilmeisesti oli kausityöntekijä, mutta kun mä sekoitin jotenkin, kun mä samaan aikaisesti ostin keväällä sitten jotain jogurttia, mikä oli kausimaku, niin siitä lähtien mä rupesin tämmöisiä tilapäisiä työntekijöitä kutsumaan, että se on kausimaku. Että meilläkinhän tulee kesäksi aina useampi tällainen kausimaku töihin. Täytyy ottaa käyttöön tämä. Se on kauhean kätevä. Voit teettää semmoisen pinssin. Mutta tuossa on sitten se ongelma, että sitten vahingossa kutsuu jotakin vaniljaksi tai vaikka mansikaksi, niin se voi olla vähän ongelma. Se ei välttämättä ole hyvä juttu. Että jos se kausimaku sitten onkin omassa päässä sillä lailla, että toi oli se vaniljakausimaku tai toi oli se mansikakausimaku. Joo, ehkä mä pidättäydynkin näistä, että mä oon missään pulassa pian. Mutta meillähän on yleinen vitsi, mikä on tosi huono läppä kyllä se, että no ei se osannut, tai siis asiakas sanoi, että ei se osannut, kun tässä oli tiskissä joku ihan vento, oliko se joku kesätyöntekijä. Ja mehän kesätyöntekijäthän tekee meillä mukaan aina ne virheet, mikä siis totuushan on se, että me säädetään ihan käsittämättömän paljon itse. Sitten meillä on harjoittelija tai sijainen tai kesätyöntekijä, joka on paljon pedantimpi, koska se on vieraassa paikassa, niin se on tosi tarkka. Ja sitten aina ajatellaan, että no se oli sen kesätyöntekijän virhe, mikä on siis niin kuin ihan kaameeta. Ja se on myös niille nuorille kesätyöntekijöille tosi ikävää. Siis niin kuin, että kun ei niitä saisi tollain. Niin. Lähtökohtaisesti ajatellaan, että he tekevät enemmän virheitä. No eihän he voi kaikkea osata, mutta eihän nyt virheitä tee. Siis se vaan tehdään eri tavalla tai opetellaan. Jos joskus tekee virheen, niin ei sekään ole maailmanloppu. No ei. Siis niin kuin sitä just. Niin. Niitä siis, sattuu. Niin kumpi oli se kyllä? Joo, mä en tiedä, oliko sillä, että kyllä, se on maailmanloppu. Ei ole maailmanloppu. Niitä virheitä sattuu ainakin muille. Niin, kyllä. Niin, muille. Niin. Joo. Niitä yhdyssanavirheitä. Itse en myönnä mitään. Niin, kyllä. No tässä kun vähän jo päästiin niin kuin asiakkaistakin puhumaan, niin haluatteko kertoa, että mitä kaikkea olette löytänyt palautettujen kirjojen välistä? Nimittäin kirjan merkiksi tuntuu kelpaavan melkein mikä vaan. No mulla on semmoinen ihanin, oli joku sellainen leikattu niin kuin paperi sydämen muotoon ja siihen oli kirjoitettu joku pieni rakkauskirje. Joo, mulla oli kans tämä. Mä löysin jostain nuorten kirjan välistä joskus post-it-lappu, jossa luki ihanasti, että olet tärkeä ja niin kuin, että tsemppiä tähän päivään. Ja siis mulla meinasi kyynel vierähtää, kun se oli niin ihanaa. Siis oi että. Erkalla on varmaan jotain samansuuntaista. Mä ihmettelen, että miten te löydätte tommosia. Mitä sä siis löydät? Mä olen löytänyt muun muassa setelin. En pidä ihan parhaimpana kirjanmerkkinä, mutta vielä huonompana pidän löytämääni pankkikorttia. Oi. Suosittelen ennemmin jonkun paperilapun laittamista. Ja sitten täytyy mainita tämä, kun eräs kollega kerran näytti, hän löysi kirjan välistä paistetun silakan. Tämä on siis semmoinen vitsi, mutta se on siis oikeasti tapahtunut. Tämä on oikeasti tapahtunut ja olen kuullut, että tätä on tapahtunut muuallakin. En tiedä, onko tämä jonkunnäköinen ilmiö joskus ollut kirjastoissa, tämä paistetut silakat. Olisi kiva tietää, että onko tämä jonkunnäköinen protesti vai mistä tämä niin kuin... Se on kultti. Se on paistetun silakan kultti. Se voi hyvin olla. Siis nämä setelithän joskus oli joku semmoinen, että jossain päin Suomea joku kävi laittamassa kirjan välin seteleitä. Siis. Ai mä ajattelin, että oli semmoinen, että rahoitetaan kirjastoa niin kuin yhteisvoimin. No joo, mutta se oli joku tällainen, niin kuin on joskus mennyt. Jos haluat tarjota setelin, niin se sopii, mutta älä laita paistettua silakkaa, kiitos. Niin, ja voi antaa suoraan sen tiskille sen setelin, jos haluaa. Ai, mä meinasin, että se silakan. Voi senkin antaa, joo, kyllä.
Totta. Se haju oli aromikas, Lähtemätön vaikutus. ehdoton. Ehdotus. Kyllä, lähtemätön on varmaan Kyllä. hyvä kuvaus. Toki kirja lähti aika äkkiä. Joo, tämä on vähän niin kuin purkkaa on kanssa hirveän huono. Joo. Ainakin semmoinen pureskeltu. Joo, juu. Kyllä. Joo, ei jos se nyt on semmoinen paketissa oleva, niin se nyt toimii ihan hyvin. Semmoinen rullapurkka, muistatteko niitä silloin aikana? Oli huppapuppaa, Juu. mikä oli semmoinen rullan. Joo. Ja semmoinen pala sitä. Niin, mutta se haisee hyvälle, se ei olisi ongelma. Niin, se on hajustin, se on antisilakka vähän niin kuin. Kyllä. Jos Aivan. laittaa Eli jos ensilaitteeseen- laitat silakan, niin laita myös huppapuppa. Niin, Seuraava sivun väli, joo. villi. Joo. Nyt kaikki kuulijat voi lähettää meille kokeiltavaksi. Ja sen lisäksi, että voitte lähettää meille silakoita ja huppapuppia, niin olette lähettänyt kysymyksiä meille. Kyllä. Kyllä. Meille oli Instagramiin lähetetty kysymyksiä. Meille voi lähettää niitä tulevaisuudessakin. Se olisi kauhean mukavaa ja saataisiin varmaan tehdä lisää näitä jaksoja, jos niitä tulisi. Kyllä. Postikortit, kirjekyyhkyt, kaikki kelpaa edelleen. Joo. Ja silakka. Ja silakat myös. Niitä me ei ehkä osata tulkita. Niin, että onko ne uhkaavia vai ei. Niin. Niin kyllä. Että kirjoita ainakin selvästi siihen kylkeen sitten. Tämä on uhkaus. Niin, joo. Mikäs me klassinen kysymys tullut? Lempikirjamme. Meillä ei ehkä ole kollektiivista lempikirjaa kyllä. Meillä on vähän erilaiset maut. Mutta onko meillä jotain kirja, niin kuin, joku aihe esimerkiksi, mikä olisi Ehdotan semmoinen? kakkaa. Ah. Mausta huolimatta. Silloin kun tein enemmän lasten kanssa töitä, enkä nuorten kanssa, niin erikoistuin kakkaan. Mielenkiintoinen erikoistumisala. On ja se herätti aikuisissa hämmennystä, mutta täytyy sanoa, että lapsethan innostui täysin. Ja musta oli yllättävää tämä väitöstutkimus, mikä oli nyt tehty, että lasten huumori on tällaista pieruhuumoria tietyssä iässä. Olisi voinut kysyä kirjastosta eikä ole tarvinnut väitöstutkimusta tehdä. Mutta kakkakirjoja nyt en ihan siis ole pysynyt viime vuosina, mitä on ilmestynyt, mutta kakka on kyllä semmoinen aihe, että siitä löytyy todella hyviä niin kuin lasten just tietopuolisia kirjoja, missä kerrotaan siitä kakasta. Karvakirjoja on muutama, mä en niistä niin kuin, kaikilla on takapuoli, on ehkä tullut vähän tällaisia juttuja, mutta kyllä se kakka on niin kuin ihan yliverto. Ja se on ehkä sellainen jollain tapaa tiettyä ikäryhmää innostava. Niin No myönnän, kyllä. meitä on monta vinkkaria Suomessa, jotka on innostunut kakasta. Onko oikeasti? On, kyllä. Joo. Villi. Se on aihepiiri, joka puhuttelee vuosikymmenestä Juu, toiseen. kyllä. Niin. Eikä koskaan vanhene Joo. millään tasolla. Toki tämä vuosikymmenestä toiseen niin ei onneksi niin puhuttele niitä samoja Niin. Paitsi mua. toiseen. Paitsi Niin. sua. Niin. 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 Joo. No, mulle ehkä, mä sanoisin, että noi pelit ja myös manga, japanilainen sarjakuva on semmoinen, mikä mua on sille aihealueena kiinnostanut jo pidempään. Ja sitten mä haluaisin sanoa vielä erityisesti mun niinku, aivan semmoinen niinku lemppari manga niinku, tavallaan laji on niin sanottu jonkoma, eli semmoinen 4 paneelin semmoinen strippisarjakuva, eli semmoisessa 4 paneelin niinku pätkissä. Ja ne on usein vielä slice of life -tyylisiä, eli tämmöisiä elämän syrjästä kertovia kaikkia hauskoja juttuja. Ne on ihan mahtavia. Se on sellainen, mihin mä voisin olla ehkä erikoistunut. Se on ehkä vähän liian nisee. Se on vähän liian pieni juttu, mutta olisi kyllä kiva silti Pienempikö kakka? Ymmärsitkö Erkka Niin. yhtään mitään äskeisestä? Esitän ymmärtäneeni. Joo. hyvä. Nyökyttelen. Joo, mä teen samaa monen aiheen kanssa. Joo. Ja monen asiakkaan kanssa. Joo, kyllä varsinkin nuorilla voi olla niin spesifejä kiinnostuksen kohteita, että välillä joutuu oikeasti olemaan vaan silleen, vai niin? Sitten se no joo. Mutta se oikeasti auttaa, että on vaan niinku ihan oikeasti kiinnostunut. Niin, joo, kyllä sit Ja koska eihän sitten tarvitse tietää, siis eihän meidän, oletetaan, että me tiedetään kaikesta kaikki, mutta totuushan on se, että me opitaan koko ajan ja me ollaan kiinnostuttu. Kyllä. Ei tarvitse itse tietää. Ja voin tosiaankin kertoa salaisuuden, että kukaan ei tiedä kaikesta kaikkea. Ja meistä kukaan ei ole lukenut kaikkia kirjoja kirjastossa. No Vaikka ei. välillä tuntuu, että sitä oletetaan. No se on kyllä kans totta. Mikä Erkan super innostus on? Mä tykkään elämäkerroista silloin, kun ne on sellaisia, että niissä ei vaan ylistetä alusta loppuun sitä henkilöä. Mutta dekkarit toimii kanssa. Ja sitten musta tuntuu, että mä innostun enemmän vielä näistä lastenkirjoista, koska niitä lukee omille lapsille ja sitten töissä kirjavinkkarina.
Ja niistä on helppo innostua. Mä en On, tiedä mikä niistä on. siinä on, mutta ne on innostavia. Siis tosi Ja innostavia. niissä ei jaaritella sillä lailla kuin aikuisten kirjoissa. Pikkutuokka asiaa. Paksulaisenkin tarina on mitä alle 10 sivussa ja se on tiukkaa faktaa se. Ja jos semmoinen pieni possu hyppää laiturilta veteen ja sillä näkyy semmoiset vatsamakkarat siinä, kun se seisoo siinä laiturilla ennen kuin se hyppää, niin se on tosi symppis. Mutta sitten jos se on kuvattu aikuisten kirjassa siinä, että siinä on 43-vuotias porilainen rouva, joka seisoo laiturilla ja häneltä näkyy vatsamakkarat, niin ei se nyt ole yhtään niin innostava. Se on suorastaan kantaa ottavaa siinä kohtaa, mikä Niin. on vähän surullista sekin, mutta joo. Sitten me saatiin toinenkin hyvä kysymys, muun muassa, että mikä on mielenkiintoisin löytö kirjaston varastosta. Ja tässä varmaan viitataan nimenomaan pääkirjaston tähän isoon varastoon. Pääkirjaston alakerran mystinen paikka. No mitä sä oot Erkka sieltä löytänyt? Siellä on paikka, missä aina olettaa olevansa yksin. Niin sitten siellä voi tulla semmoinen jännä tilanne, kun esimerkiksi kollega pölähtää jostain hyllyvälistä yhtäkkiä ja sitten on uhkana lyödä päänsä kattoon, kun hieman säikähtää. No mulla on käynyt siis niin, että mä oon säikähtänyt, kun siellä on ollut asiakas. Niin Mä kuin sekin men- on Mä mahdollista. oon mennyt siellä hyllyjen välissä ja jostain syystä sinne on sitten asiakas niin kuin mennyt itse hakemaan jotain tai selannut. Niin se on ollut semmoinen, että mä oon ekana aina miettinyt, että kiljasinko mä ja seuraavaksi lauloinko mä, kun mä tulin tänne. Koska on, sitä kuvittelee täällä pääkirjastossa, kun et menee oransseista ovista tiettyyn suuntaan, niin on pois asiakastiloista ja voi niin kuin sanoa ihan mitä vaan siis siinä mielessä. Niin varastossa, jos näkee asiakkaan, niin se on kyllä semmoinen jotenkin, se on yllättävä. No varmasti. Sitten mä oon kuullut tällaisesta kuin, että siellä myös eräs henkilö vaeltelee, eli harmaa rouva. Tiedättekö te tämmöisestä jotain enemmänkin? Ollaan jotain kuultu. Mitä te olette kuullut? No ainakin se on iäkäs, koska ja ilmeisesti onko se sitten harmaatukkainen vai harmaa vaatteisiin pukeutunut, sitä en muista. Vai sekä että. Niin. En tiedä. Se on ollut täällä mun mielestä tässä talossa aina, mutta onko se ollut siinä kirjastossa, mikä oli tässä paikalla tätä ennen, niin sitä en tiedä. Mutta jos mä oon ollut 20 vuotta, niin aina on puhuttu siitä harmaasta rouvasta. Ja ilmeisesti nyt kuulin, että se puhuu ruotsia. Näin on väitetty. Ruotsinkielinen kummitus. Mutta oliko sitten joku muu, koska täällähän siis on liiketunnistimet ja osa valoista menee sillain niiden mukaan, niin mä en tiedä, onko täällä sitten joku muu, mikä liikkuu myös vai onko se harmaa rouva, jonka syyksi laitetaan ne kummalliset asiat, mitä täällä tapahtuu. Ilmeisesti yläkerrassa on kuultu nuorehkon naisen ääntä. Eli se ei ole silloin Se harmaa. ei voi olla silloin se harmaa. Mulla on epäilykseni, että oikeasti ne valon liiketunnistimet menee päälle, kun täällä joku torakka kipittelee jossain. Mä luulen, että se ei oikeasti. No, toi on kauhean tylsä. Älä nyt niin, sitä ja mä oon sano vähän ääneen. skeptinen ehkä näissä asioissa. Niin. Siis turhalla skeptinen. Siis näitähän on eri kirjastoissa ihan äärettömän paljon tämmöisiä niin kuin harmaa rouvan tyyppisiä haamuja. Tämä on niin kuin ihan valtakunnallinen ilmiö. Joo, kuulemma Turun siellä hyvin sokkeloisessa kirjavarastossa oli myös jotain tällaista poltergeist-meininkiä, mutta en siitä tiedä ehkä sit sen enempää. Ja olen kuullut, että Ylivieskan kirjastoautossa on ilmeisesti ollut sellainen ylimääräinen asukas, joka ei pidänyt Heli Laaksosen runoista, heitteli niitä aina. Tai sitten vaan halusi ne esiin. Niin, no sekin on tietysti niin, joo. Totta. Mutta se on musta mielenkiintoinen, että se ei siis välttämättä ole vanhan rakennuksen ongelma tai niin kuin haaste, vaan niitä voi tosiaankin olla kirjastoautossa ja eri kirjastoissa. Ilmeisesti Normarkun kirjastossa on oma. Siellä on ilmeisesti todellakin oma kans, Joo. joka sytyttelee valoja. Joo, kyllä. Hauska se sanoi, että ei ongelma vaan haaste, eli haamuhaaste. No, niin, ja onhan sitten toisaalta, voihan se olla jotenkin semmoisen hyvän rakennuksen tai semmoisen niin kuin kotoisan rakennuksen tunnusmerkki, että joku jää sinne. Vai niin, no. Onko kukaan tutkinut, että onko Porin kirjastossa vuosikymmenien varrella ollut joku, ketä on kadonnut hieman ennen eläköitymistään esimerkiksi? Kellariin. Kellari, tai ylipäätään kadonnut ja se on vaan jäänyt sinne kellariin. Niin, Ei ole löytänyt ulos tai halunnut poistua. aivan. Mutta täällähän on Porissa muutenkin paljon rakennuksia, missä on tunnetusti haamuja. Et kirjasto on yksi niistä.
Ehkä toi on vähän enemmän semmoinen niinku, tuholaisjuttu, että niinku, et ei ole mikään, niinku, mä en ehkä ajattele sitä, että se on välttämättä hyvä asia, sillä jos mä muuttaisin kotiin, jos on haamuja, niin mä olisin vähän silleen, että mikä Ghostbusters nyt tarvii kutsua. Niin, mutta sit sä oot tosi hyvän lastenkirjan ja nuorten kirjan. Kyllä totta muuten. Eli suosittelemme kauhukirjoja. Kyllä. Kyllä. Sitten, kuten nyt aina olemme tässä tehneet, niin Joka kerta. kyllä Eli jo nyt kerran. on jo toinen kerta. Kyllä, niin me ajateltiin, että meillä on tämmöinen keskustelupakka. Lisää sanomista on sen alaotsikko ja tämäkin löytyy kirjastosta, sen voi lainata. Lautapeleistä löytyy ja meidän päivän kysymys täältä keskustelupakan korteista olisi, että mikä saa sinut ärsyyntymään? Niin, mähän olen kuuluisa siitä, että mähän itse jankkaan. Ja siis menikö asia perille ja kysyn 5. kerran ja nillitän, mutta mä en kestä semmoista jankuttamista lainkaan. Se nyt ei ehkä kirjastomaailmassa, tämä ei ole siinä mielessä suuri ongelma, se on ehkä henkilökohtaisessa elämässä edelleen, mutta myös siis niin kuin läsnäolo siihen, että joku niin kuin vieressä, vaikka ei suoranaisesti mulle, niin jankuttaa jotain samaa asiaa sillain 17 kerran, kun se lapsi sanoo, että äiti, minä haluan tämän kirjan, niin ihan rauhallisesti pystyn olemaan samassa tilassa, koska tiedän, että en ole hänen äitinsä. Niin, joka joutuu sen sitten kieltämään sen kirjan. Toikin on niin kuin jännä. Niin ja se, että se yleensäkin, niin kuin, että älä toista mulle asiaa yli 5 kertaa. Joo, 5 kertaa niin pitäisi riittää, siis se ei ehkä mene enää jakeluun. Joo, ei. Että semmoinen, niin kuin, se on ehkä vähän sama, jos laittaisi jonkun niin kuin neula jää kiinni levyssä. Niin ehkä mä en sitäkään kestäisi, että siihen tulisi niin kuin koko ajan se sama. Nykyään kukaan tietysti tiedä, mitä se on, jos neula jää siinä kiinni. No mä mietin, mutta mikä neula nyt jää kiinni ja minne, mutta nyt mä tajusin. Joo, kyllä. Nykyään sanotaan, että se tulisi luuppina, niinkö? Jää levy päälle. Niin, joo. Täytyy muistaa, ettei sulle rupea 5 kertaa enempää sanomaan mistään. Se nousee. Lasken tarkasti tästä. Joo, kyllä. No Erkka, mites sulla? No mulla on tietysti tämmöinen todella yleinen ongelma. Eli en voi sietää haitarin ääntä. Haitari on soittimena semmoinen, joka herättää minussa aggressioita. En tiedä yhtään, onko mulla joku lapsuuden trauma tai nyt jos siellä joku psykiatri kuuntelee, niin voi ehdotella, että mistä voisi olla kyse. Mutta siis kyseinen soitin niin sanotusti hyvin soitettunakaan, niin se vaan kuulostaa aivan järkyttävältä, vastenmieliseltä. Onko se joutunut miettimään niin kuin ammatinvalintaa tuon takia? En sentään. Niin, että susta ei olisi koskaan tullut kuitenkaan hanuristia. Ei, se on ihan hanurista koko soitin. Oho. Mutta teille ei siis, teidän kirjastossa ei sit välttämättä esiinny hanuristit silloin, kun sinä olet työvuorossa? Ei varmasti esiinny. No niin, joo. Pidän asiasta Mutta huolen. muistaakseni pystyt itse vaikuttamaan työvuorolistaan. Pystyn. Joo. Eli huolehdin asiasta, jos tämmöinen riski olisi olemassa. Entäs Tiina? No, mun täytyy nyt nolosti myöntää, että mä ärsyn aika monestakin asiasta, mutta kyllä mä sanon, ehkä ykkösärsytykseni on, nyt sanon yllätyksellisesti, se kun syön ja joku koskee mua vaikka selkään tai hipasee mun kättä tai jotakin, niin sika ärsyttävää. Mun tulee sellainen, että voitko antaa mun syödä rauhassa, please? Tuo on jännä. Tai siis ei kai se jännä ole, mutta siis se on ihan superärsyttävää. Mä en tiedä, mikä siinä on niin ärsyttävää, että kun joku tulee niin liian lähelle, kun sä syöt, niin sulla tulee semmoinen olo, että minun ruokani, että niin älkää tulko tänne. Ja mä voisin ihan hyvin vahingossa ton tehdä. En mä niin tajuaisi, että käykö sulla sitten sillä lailla, että kun joku koskee sun selkään, niin se ruoka lentää suusta? Ei, ellei mä rupea huutamaan suoraan huutoa. No en mä kyllä rupea. Mä oon sivistynyt tässä asiassa nyt, mutta mielenkiintoinen. Joo, toi. siis tää on tämmönen ollut aina mulla. Sillä voi olla varmaan joku nimi. Juu, mä uskon. Kaikella yleensä on. Kaikella tuntuu olevan. Tuohonkin saisi jotain terapiaa. Joo, kyllä. Sitten meillä on vielä terveisiä. Kukas meistä haluaa lähettää terveisiä? Arjan vuoro. No, viimeisen me lähetettiin Arttu Tuomiselle. Muistutellaan nyt tässä siitä viime jaksosta, jos joku ei ole kuunnellut. Mutta nyt me ajateltiin lähettää terveiset Rauman kirjastolle sinne Ganaalin varrelle, että mitä sinne nyt oikein kuuluu. Jos raumalainen joku sattuu kuulemaan tätä, niin ihan voit heiluttaa sitten, että nähdään, että joku raumalainenkin tätä kuuntelee.
Ja lähettää se silakan myös meille. Raumalaisen silakan. Se olisi kova juttu meille, jos tätä kuunneltaisiin Raumalla asti. Niin, kattava verkko. Niin, jos se internetti samaa toimii siellä Raumallakin. Toimiko niillä sama netti? En minä tiedä. Nyt jos olet Raumalta ja kuulet tämän, niin laita meille Instagram-viesti. Kyllä. Tähän päättyy tämän kerran kirjaston kahvitunti. Nyt reippaina takaisin sorvin ääreen. Muista seurata Porin kirjastoa Instagramissa, Facebookissa ja TikTokissa. Ensi kertaan! Kuuntelet Porin kirjasto esittää podcast-sarjaa. Kirjaston podcastit koostuvat kirjaston arkea, kulttuuria ja yhteiskuntaa, kirjallisuutta ja pelejä käsittelevien aihepiirien ympärille koottujen tiimien tuottamasta sisällöstä. Voit vaikuttaa podcastimme sisältöön ja aiheisiin laittamalla palautetta sähköpostitse kirjasto@pori.fi tai kommentoimalla jaksoihin liittyviä somejulkaisuja.